Olipa kerran sellainen pieni ja aika mukava kylä. Ja mukavassa kylässä oli mukavilla ihmisillä hieno maailmanpyörä ja mustikkapulla. Mutta uusi keisari tahtoi sen maailmanpyörän perskuta. Maailmanpyörä! Viekää! Voitte yrittää! Hulinat pois ja laite lavalle! Kymmeneksi vuodeksi vankilaan! Paha juttu, tosi paha juttu. Ja sitten oli se iso paha lintu. Kaksipäinen kalahkuna. Siitä kyläläiset joutuvat hirmuiseen seikkailuun perskuta. Nyt immeiset kuunteluasentoon. Keisari sallaisuus teatterissa 8.9. Ajattelin ainakin itse katsoa juu. Mama?